tiedän ihan tasan tarkkaan, mitä sä oot puuhannut. Se lehtijuttu on vale. Valetta sä oot koko äijä. Jalkotaisa helaa. Ei tommonen minnekään eduskuntaan kuulu, vaan Muiden pervojen sekaan juhlimaan. päästä nyt irti jutella. Lopettakaa! Ja en. Ja nyt ulos täältä. Tadaa! Mulla olisi tässä pari kuppia kuumaa valmiina, että maistuu vaan. Kyllä kummaa, että viatonta asiakasta retutetaan täällä, niin... Ja mikä Hanni? Sä mukaan oot. No mä voisin nostaa tästä poliisijuttu. Ja siitä vaan. Velkoja pöksyy. Samalla me voidaan kertoa niille sun likaisesta Rakkauden hydrajumpasta. mä oon sulkemassa. Mä tein tuolle jätkälle täysin selväksi, että... Takahuoneen olis katettu just sulle. Sä lupasit pitää nyrkkiskurissa. Muuten vaan. Mulla vaan jotenkin pimeni päässä. Mä en halua, että mä puolustaa nyrkit ojossa. Sopii yrittää. Etkö sä enää välitä siitä, mitä toi Perhana juorukalsta pitäjä. teki sulle? Välitän. Mut sen takia, just sen takia mä vihaan väkivaltaisuutta enemmän kuin mitään muuta. Eli suomeksi sanottuna sä et vieläkään luota Ismo Laitala. Vaan mä vaan halusin... Tappaa. Mä en todellakaan halua, että sä vajoat Kriston tasolla. Jep. Jos sä tippaakaan välität Juliasta tai musta, niin sä pidät kaiken omana tietonasi. Minkä ihmeen takia? Lävitti. Mä tiedän, että sä oot kosiskellut homoja jo pidemmän aikaa. Ilonpilaaja. Olisiko sulla Sokeria. jo valmiina? Tuossahan sitä. Joo, sokeria. Saako Riku, tässä menee Virtaa persuksiin. se huomisen takia, kun tulee kitattua Sokeria. pannukaupalla. No mitäs huomenna tapahtuu? No panettelua ja... Kiva. Ja hyvältähän se kuulostaa. No mikäs miehen nyt noin tolloksaa? Sä, Seppo. Hei, anna mä arvaan. On ollut vähän riita alaikäisen kanssa. Joo, jotain sellaista. No niin, ei kai mitään. Kissahiekkaa 6 kiloa. Ei, mulla vaan tahtoo Alkukantaiset vaistot. ainakin hahtaa yli. Hänkä kiukutellut asiasta huomaut. En mä sitä. Saakeli! Mä vaan hermostuin yhdelle asiakkaalle ja Tanja sattui näkee se. Niin, no eihän se kovin hyvä. Suoniko? Joo, jos Älykää piirtää. suuttuu asiakkaalle ja menettää malttinsa. Ai jaha. No, opitpahan sitten ensi kerralla pitämään. Mäkätät ja määräilet. Vai mitä? Sex and drugs and house.